ESPD-lomake on tarjoajan itse täyttämä selvitys yrityksen tiedoista, soveltuvuudesta ja siitä, koskeeko yritystä poissulkemisperusteet. Lomaketta käytetään EU-kynnysarvon ylittävissä hankinnoissa. Täytä ESPD-lomake huolellisesti tarjouksen täyttämisen yhteydessä ja varmista, että tiedot ovat oikein ja ajan tasalla. Kysymykset voivat koskea esimerkiksi yrityksen yhteystietoja, edustajaa, taloudellista tilannetta, teknistä ja ammatillista pätevyyttä sekä mahdollisia alihankkijoita. Jatkossa suurin osa tiedoista kopioituu automaattisesti seuraaviin tarjouksiin. Kun valitset lomakkeen ylälaidasta kohdan Näytä puutteelliset tiedot, pääset nopeasti näkemään, mihin kohtiin merkinnät on pakollista laittaa. ESPD-vastausten perusteella hankintayksikkö arvioi, täyttääkö tarjoaja tarjouspyynnössä asetetut soveltuvuusvaatimukset.